Lahden Pipon ratahan on mun kotirata ja se tavallaan tuli niin kuin, se oli tiedossa jo siinä kohdassa, kun mä koko kartin hommaa ajattelin, koska se on mua lähinnä. Ja kaikki ihmiset, kenen kanssa mä olin ennen asiasta jutellut tai muuta kuullut huhuja, niin se oli hieno homma siinä mielessä, että sitä on kehuttu, jos ei Suomen parhaimmaksi, niin parhaimpiin ratoihin. Ja se riippuu tietenkin vähän minkälaista profiilista tykkää. Mutta sitä kautta oli selvää, että kun auto tuli, niin Pipoon suunnataan ja Pipoon suunnattiin. Ja siellä oli itse asiassa hieno kokemus se, että mä olin vähän odottanut, että on vähän juppilaji. Että raahaisee joka paikassa, mutta se osoitettiin aika nopeasti vääräksi tuolla harrastetasolla. Ottivat tosi hienosti mut vastaan ja ensimmäiseksi mä tutustuin vähän semmoisiin jopa minua vanhempiin karjuihin, mikä sekin oli yllätys, koska en mä ajatellut, että niin vanhat ajaa. Ei mulla ollut silloin vielä tietoa, että luokkia on niin paljon, että senioreille ja veteraaneille ja kaikille on omia sopivia luokkia. Ja sieltä pikkuhiljaa mut otettiin todella hienosti sisään. Mä sain tosiaan neuvoja siihen mun autoon ja mahdollisesti mitä luokkaa mä rupean ajaa, niin mitä rattaita, minkälaisilla asetuksilla, ilmanpaine, kaikki perusasiat. Et tietenkin niiden neuvojen määrä ja oikeellisuus väheni sitä mukaan, mitä enemmän niin kun ne tuli takana ja mä menin edellä. Mutta se on taas tarina toinen. Tämmöisenä pyörätuolikuskina, jos niin voi sanoa, niin koskaan ei voi korostaa liikaa avun ja avun tarvetta tai auttajia. Et niin kun tukijoukot, ne on, mä uskon, että se on monessa harrastuksessa, ne on kartingissa kaikille A ja O, mutta pyörätuolissa tulee vielä semmoinen oma vivahde. Pelkkien jo hallintalaitteiden, siirtymisten, nostamisten. Siinä on mieletön määrä asioita, mitä pyörätuolin takia tarvii siinä apua. Ja ne ei ole välttämättä kaikki ihan pakollisia, mutta ne tekee siitä mielekästä, kun sellaista apua on. Ja Lahden kerhossa olen saanut sitä niin kuin kerhon puitteissa niin kuin jäsenten puolelta ja sitten ihan henkilökohtaisesti Tomppa on auttanut hyvin paljon. Ja näyttää sille, että tässä kohdassa vielä mennään, tiivistetään yhteistyötä, jos sanotaan näin, koska vaatimuksia on tullut sieltäkin tuohon menestyksen saavuttamiseen. Toi kisaaminen on niin hektistä. Sitten voisi luulla, että siellä vaan palloillaan ja tässä on moni ihminen sanonutkin mulle, että kyllä sieltä aina avun saa. Että jos vaikka toi mun avustaja Suvi ei niin kuin pääsiskään mestalle mukaan, niin aina sieltä joltain saa avun. Periaatteessa saakin, ja sitä tuossa vähän jouduttiin kokeilemaan, kun taannoin hän ei päässytkään heti töiden takia niin kuin harjoituspäiville mukaan, niin mä pyysin sieltä sitten muilta apua. Mutta totuus on se, että se on lievästi kiusallista, koska nyt kun se on oikeasti, siellä ei ole sellaista hiiltaa vaan vapaana. Kyllä siellä on aina jollain jotain tekemistä. Ja noin, niin ystävällisesti ne auttoi, apu tuli, mutta tuli semmoinen, että näki sen, että kyllä siellä juoksujalkaa kuljettiin. Niin en ole, kun voi sanoa muuta kuin, että kiitollinen olen kaikesta avusta nyt ja tulevaisuudessa. Mutta että mä ymmärrän sen, että kiire siellä on. En tiedä, kuinka tavalliset ihmiset sen näkee esimerkiksi katsomosta ja noin, mutta se on aika hössäkkää. Hyödään siihen nyt vielä joku vesisade päälle, niin sekasorto on valmis.